Ehkä se on hyvä tässä todeta, että selkeästikin on tarvetta yhdessä tätä asiaa lähteä viemään eteenpäin. Ja kyllä mä näen niin itse, en ole nyt Virpin kanssa tästä ehtinyt puhumaan, että maakuntauudistus on se kokonaisuus ja sote on se tärkein osa, ikään kuin se moottori siinä maakuntauudistuksessa. Ja mä näkisin itse, että se olisi hyvä lähteä niin kokonaisuuden tätä viemään niin eteenpäin. Mutta toki tämä sote on se keskeinen juttu, siellähän ne palvelut, tärkeimmät ehkä palvelut kuitenkin on, mutta sitten on iso osa muutakin, joka täytyy näkyä näillä niin kuin sivuilla. Yhdessä meidän täytyy näitä varmastikin lähteä tekemään. Näin mä itse sen asian niin kuin näen. Joka tapauksessa kello on tosin tämä yli 3, niin mä haluan kiittää kaikkia osallistujia, kaikkia puheenvuoron pitäjiä ja erittäin hyvästä keskustelusta. Ja kaikki materiaali tulee verkkosivuille kans teidän niin kuin käyttöön. Ne löytyy, me laitetaan varmaan linkki sitten tälle sivulle ja palautekyselykin tulee teille vielä, niin voitte antaa sitten lisää kommentteja ja palautetta. Ja varmaan semmoinenkin huomio tässä nyt on ehkä käynyt kaikille selväksi, että lisää näitä tämmöisiä tilaisuuksia varmaan tarvitaan ja niitä sitten lähdetään STM:n kanssa yhdessä järjestämään. Mutta STM:n puolesta, mun omasta puolestani, kiitos oikein paljon.